Joku lautapeli. Oi! Tässä avataan, katso mitä se on. Katsopas pojan kanssa mikä se on. Varmaan. Onko sulla jos nyt joulu? Eikö? Mä ajattelin... Tuommoisia kaikki. Oi, mitä siellä on? Tai mistäs valo? Mikä siellä on? Ai kun hieno. Siinä sulla riittää askaa. Pallot ei lopu. Tämä on varmaan täynnä noita Joo, se on tämä. ompelulankoja. Paljon rulleja. No. Tarroja täynnä, ei mitään ompelulautaa. Aha.